Joka ikisessä meidän raadin palautteesta nousi aina joku tanssija tai joku teos esiin ja käsittämätön määrä taidokkaita tanssijoita tässä koulussa. Me ollaan ihan ymmyrkäisiä, että mistä ne löytyy ne ihmiset, että on joka ikinen yksilö, joka ikinen teos samaa taattua, hienoa, upeaa, heittäytyvää laatua. Ei voi muuta kuin ihailla ja toivottaa tanssijat ja muu porukka sieltä, Tamara Rasmussen ja ketä kaikkea heitä sitten saapuikaan, niin tullaan vain jatkaa haltuun. Tässä on huikeita nuoria tanssijoita. Ole hyvä ja ota tuosta kyllä onnen ollaan. Kaikki mennä sieltä lavalle vaan löytää sieltä käsittämättömiä tanssijoita. Taitavia, huikeita, upeita, hienoja, kaikki tuli. Ei muuta kuin sinne vaan. Ja hei, nyt raivat aplodit kaikille näille upeille tanssijoille. Ja Okay.